vaikka tämä luento, niin hän hakee vettä jo varmuuden vuoksi. Joo, mä oon todellakin maatalousmetsätieteen tohtori Lennart Saari, ja sen takia mä puhuinkin sujuvasti puuta heinää. Olen saanut siihen hyvän koulutuksen. Ja sitten niin kuin tästä Martinkin vähän puhui, että jos arvostelet evoluutiota, niin saattaa käydä aika hassusti sun ajatella, että sut on heitetty lapsena kolmesti ilman ja otettu vain kerran kiinni ja silloinkin pompusta. Ja jos olet sitä mieltä, että evoluutio on totta, niin sun uras lähtee niin, tai ei ole totta, niin uras lähtee niin jyrkkään nousun, että se nousee pystyyn. No joo, tosiaankin, mutta nyt mä puhun tästä luonnon suojelusta ja mulla on tällainen kirja, minkä on kirjoittanut tämmöinen haavoitettu planeetta, että tässä saa kympillä saa yhden ja 30 saa kaksi, tuolla sitten jälkeenpäin. Mutta joo, mutta tarkoitus nyt olisi puhua siitä, että mikä meidän kristittyjen suhde tulisi olla luontoon. Eli on todellakin 3,5 kertaa kiertänyt maapallon ympäri tuolla pelkästään Rymättylästä, ja aikanaan sanottiin, että maailman hulluin mies oli Yuri Gagarin, joka kiersi 7 kertaa maapallon ja palasi Neuvostoliittoon. Eli tänään perusteella on ainoastaan puoli hullu. Mutta todellakin on pienestä pitäen kiinnostunut luonnosta, ja ainakin yksi Raamatun käsky, jota mä tunnollisesti on odottanut, on se, mitä Jeesus sanoi, että katsokaa taivaan lintuja. Jossa muussa ehkä on tapahtunut pientä niin kuin lipsumista, mutta tässä ainakin on seurannut sitä ja todellakin niin kuin elänyt sitä. Toisaalta on myöskin ihme, että olen täällä niin kuin monessa mielessä, kun Pekkakin tuosta voi todistaa, että mulla oli pari vuotta sitten niin paha syöpä, että ettei tästä niin kuin pitänyt selvitä, että ainakin lääkärikin on sitä mieltä, että eihän tästä, viimeksi kun olin lääkärillä, niin sanoin, että eihän tästä näin pitänyt käydä. 70% maksasta on viety ja jotain muuta, ja sitten, mutta sen jälkeen on tullut 20 kiloa painoa lisää ja muuta, ja näyttää siltä, että tässä on ollut Jumalan ihme kyseessä, ja ei pelkästään ihme, mulla sitten myöskin, tai rukouksen voimasta myös, että myös tällainen eräs tuttava kaveri oli tuolla, on vieläkin Uudella-Guinealla lähetyssaarnaajana, hän värväsi erään entisen ihmissyöjäheimon nykyisen seurakunnan rukoilemaan mun puolestani ja päätellyt, että ovat rukoilleet perinneruuan puolesta. No joo, mutta jos katsotaan sitten, että mitä tätä kristinuskon merkitystä luonnonsuojelun kannalta, niin sitä ei yleensä tajuta ja tuntuu siltä, että monesti varsinkin amerikkalaiset konservatiivikristit ovat hyvinkin niin kuin kovasti tätä vastaan, ja väitetään, niin kuin Reaganin joskus sanonut, että kun on nähnyt yhden puun, on nähnyt ne kaikki. Eli tämmöinen hyvin niin kuin epäekologinen käsitys siitä, että mitä niin kuin luonnossa oikeastaan tapahtuu. Ja toisaalta luonnonsuojelu on semmoinen, mitä monissa suhteissa kristit on pitänyt tavallaan ehkä jollainkin epäjumalan palveluksena tai jotakin tämmöisenä New Agena tai jotain muuta, johon kristittyjen ei kannata mitenkään niin kuin seota siihen. Mutta jos katsotaan sitä, mitä nyt maailmassa tapahtuu, niin monet on sitä mieltä, että ihmiskunta ei tällä tavalla voi elää kovin kauan. No, Martin Rees sanoi, että on 50% mahdollisuus siinä, että ihmiskunta on elossa vielä 50 vuoden päästä. Tai jättämään tämmöisiä synkkiä ennusteita esitetään siitä, että mitenkä meidän maapallolle on käymässä. Jos katsotaan sitä, mitä Suomessa eletään, tänä vuonna esimerkiksi Suomessa oli tälle vuodelle allokoidut resurssit, niin muistaakseni oli 3. huhtikuuta käytetty loppuun. Ja maailmanlaajuisesti katsotaan, niin tämä ekovelkapäivä, niin se oli jossain tuolla, taisi olla jossain elokuun alkupuolella. Eli silloin ollaan syöty ne resurssit, mitä tälle vuodelle meillä on ollut tarjolla, ja ei tarvitse olla mikään Einstein tajuakseen, että tällä tavalla ei kovin pitkälle voida jatkaa. Jos katsotaan, pidetään, että me ollaan Suomessa hyvin tämmöisen valistuneita ympäristön suhteen, mutta on todettu, että meidän kulutustottumuksella tarvittaisiin 4,6 maapalloa tuottamaan nämä kaikki resurssit, mitä me käytetään. Ja ainakin yhdessä vaiheessa me oltiin tässä suhteessa maailman kolmanneksi surkein maa Yhdysvaltain ja Yhdistyneiden Arabiemiraattien jälkeen. Eli me nähdään todellakin tämmöisiä, että ongelmat on aika suuria, ja kristityt joutuu monennäköisiin kamppailuihin tämän kanssa. Muistan, kun nuorena ympäristönsuojelun opiskelin, olin hyvin tämmöinen niin kuin
linkolamaiset ajatukset siitä, että tässä niin kuin todella on menossa surkeiseen suuntaan, eikä kukaan tee yhtään mitään. Tosin tuossa aikanaan niin kuin toivon ajatellen, että voitaisiin jossain vaiheessa ruveta puhumaan Peli Pentistä, kun Pentti Linkolasta on kysymys, ja nyt näyttää siltä, että saattaa jopa olla, että me voidaan puhua Peli Pentistä, että vaimon oli jonkun kerran nähnyt, että hän ihmetteli, ja tämä ihmettelin, että hän on sanonut, että hänen lisäksi ainoastaan kristityt välittää luonnosta. Ihmettelin, mitä kristittyjä hän on kuunnellut, mutta luultavasti hän on sen verran älykäs kaveri, että hän niin kuin huomaa sen, että kristinuskolla on vastauksia tähän ympäristön ongelmiin. Me ollaan kuultu varmaan ehkä väsyksiin asti saasteista, metsien hävityksestä, reiistä, otsonikerroksesta, ja enkä näihin tule sen kummemmin puuttumaan yksityiskohtaisesti. Mutta yleisesti ottaen ollut, että kristityillä ei ollut vastauksia näihin ongelmiin. Ja joku väittääkin, että esimerkiksi teologian sellainen tiede, joka vastaa kysymyksiä, joita kukaan ei kysy. Ja tämmöistä, niin kuin näitä juttuja aika paljon, että jotenkin puhutaan tämmöisiä, että teologia puhuu asioista, joilla ei ole mitään käytännön merkitystä. Ja joltakin hypoteettiselta pikkukallalta kysyttiin, että mitä usko on, tai jos riparissa joku kysyy, niin hän sanoi, että usko on sitä, että usko on johonkin semmoisia, josta tietää, että se ei ole totta. Eli tämä on myöskin, mitä niin kuin oikeastaan ajatellaan kristinuskosta ja uskosta yleensä. Mutta niin kuin viittasin, on kolmenlaista suhtautumista tähän ympäristökysymyksiin. Yksi on se, että todellakin niin kuin vihreä liike on harhaoppia. Se on todellakin semmoista, joiden kanssa kristittyjen ei tarvitsisi olla missään tekemisissä. Ja muistan, kun 15 vuotta sitten olin puhumassa Fidan läheteille tästä asiasta, niin kaveri sanoi, että edellisen kerran, kun hän kuuli tästä, oli joten 10 vuotta sitten, silloin nämä vihreät manattiin niin kuin sinne kaikkien kuumimpaan paikkaan. Nyt on asiat vähän toisaalta muuttunut, mutta kuitenkin niin kuin jotkut suhtautuu tähän, että meidän ympäristökysymyksien kanssa meidän ei tule mitään tekemistä. Toiset taas ovat sitä mieltä, että nämä kysymykset ovat merkityksettömiä tai esteenä jollekin paljon tärkeämmälle, esimerkiksi evankelioinnille, seurakuntien perustamiselle tai herätykselle. Ja kolmas ryhmä sanoo, että nämä ympäristökysymykset on marginaalisia, hyviä joillekin, joilla siihen erityinen kutsumus, mutta joihin kaikkien ei tarvitse ottaa kantaa. On hyvä, että joku tekee, ja tämä joku niin kuin yleensä sitten ei ole minä, vaan jonkun pitäisi tehdä asioiden vuoksi puolesta jotakin. Eli tuntuu olevan sitten, että nämä vaihtoehdot on, että joko harhaoppi on merkityksetöntä, tai sitten se on pelkästään tämmöinen marginaalinen ongelma. Mutta mä tahtoisin tuoda tähän erilaisen näkökulman siihen, että yksi vaihtoehto vielä, että huoli ympäristössä on olennainen osa kristinuskoa. Jo oikeastaan ensimmäisiä käskyjä oli, mitä meille annettiin, oli, että meidän pitää viljellä ja varjella tätä maailmaa. Tämä on olennaista Jumalalle ja hänen suunnitelmalleen koskien ihmistä. Ja tämä on voittamassa alaa kristittyjen parissa, sanotaanko, että teologia alkoi pikkuhiljaa vihertyä 1980-luvulla, ja olettaisin jopa, että nyt tämän vuosisadan aikana ehkä nämä ekologiset kysymykset tulee olemaan niitä, joihin kristinuskon kristittyjenkin täytyy ottaa kantaa. Nämä tulee olemaan niin sellaisia, tulee semmoisella voimalla vastaan, että niihin täytyy reagoida. Ystäväni anglikaanipappi Dave Buckles tajusi tämän kerran, kun hän katsoi ihmisen luontoon heittämiä jätteitä ja muuten niin luonnonkaunissa paikassa. Hän oli eräällä saariryhmällä perheensä kanssa Britannian ulkopuolella lomalla, ja sitten se jätehuolto oli oikeastaan sitä, että ne kaikki jätteet, mitä ei pystytty polttamaan, niin ne kipattiin mereen. Ja siellä oli hetekaa ja siellä oli televisiota ja siellä oli ties mitä. Oli kipattu mereen, ja hän niin kuin koki että Jumala puhui hänelle ei suoraan kuuluvalla äänellä, mutta että sitä, että mitä sinä luulet niin kuin minun ajattelevan siitä, että miten he kohtelevat minun luomakuntaani. Ja hän oli yksi niissä samoista, teki juuri sitä samaa, ja hän alkoi lukea raamattua ja avoimin silmin, ja
hämmästyi siitä, kuinka paljon Raamattu puhuu maasta ja meidän vastustamme maapallosta. Ja tämä on ollut monen muunkin todistus viime vuosina. Dave Buckles vakuuttui siitä, että Pyhä Henki kutsuu kristittyjä ympäri maapallon katumaan sitä, mitä maalle on tehnyt, ja tekemään sitä, mitä meidän tulisi tehdä. Eli hän oli sitä mieltä, että tuli siihen tulokseen, että luonnosta huolehtiminen on oleellinen osa kristinuskoa, ja että kristinuskon ja luonnonsuojelun välillä on erottamaton yhteys läpi Raamatun Genesiksestä ilmestyskirjaan. Davin tämä vaikutti siten, että hän muutti asenteitaan ja elämäntapojaan. Ja ollut myöskin, tunnen myöskin niitä muitakin ihmisiä, jotka on ollut sitten, ne on yhtäkkiä herännyt tähän niin kuin ekologisen tietoisuuteen, joskus ajatellut, että he ovat ainoita ihmisiä, jotka maapallosta välittävät, mutta että niitä on sitten yhtäkkiä tullut sitten jo todennut, että muutkin ajattelee niin. Eräs kaveri, jonka tunnen, hän oli Chilestä, ja hän ajatteli, hän on luonnontutkija nykyisin USAssa lintututkija, mutta hän koki, että hän on ainoa ihminen, joka välittää luonnosta, ja toinen on tällainen singaporelainen pariskunta elokuvan tekijöitä ja muuta, ja sitten pikkuhiljaa ovat löytäneet toinen toisensa, että tässä on jotain, mitä me voidaan tehdä, mitä meidän oikeastaan tulisi tehdä. Ja tämä on muuttanut monen asenteita ja elämäntapoja. Ja tällainen englantilainen teologi Tom Wright puolestaan kuvaa Raamattua viisiosaisena näytelmänä, jossa osana ovat luominen, syntin lankeemus, Israel, Jeesus ja helluntaista eteenpäin. Tämän näytelmän kirjoittaja on Jumala, joka pyhän kolminaisuuden kautta on tuottanut ja ohjannut koko näytelmän. Ihmisen suhde Jumalaan on näytelmän keskeinen teema, mutta emme saa pitää luomakuntaa pelkkänä kulissina. Ja tässä nyt tullaan ensiksi tähän osaan luomiseen. Siinä nähdään, kuinka pyhän kolminaisuuden rakkaus suorastaan pursuaa yli. Katsotaan, miten tämä luomakunta on tehty, ja jotenkin tuntuu, että luomakunta on esimerkiksi tarpeettoman kaunis. Ei sen näin kaunis tarvitsisi olla. Ja sitten täällä on, ajatellaan tätä valtavaa monimuotoisuutta. Jotkut väittävät, että joka ikinen lumihiutale on erilainen. No, kaikkia maailmankaikkeuden lumihiutaleita kukaan ei ole tutkinut, mutta ne väittävät ainakin, että kaikki, mitä olisi nähty, niin olisi erilaisia. Ja tavallaan sitä tuhlausta, mitä siinä on, että tämmöiset lumihiutaleet, ne tippuu maahan, niin sitten lumihankin kukaan ei enää niin kuin pysty niitä sen kummemmin erikseen tutkimaan. Et kuitenkin tämmöinen valtava luomisvoima tämän takana. Myöskin tämä huumori oikeastaan, mikä tässä luomakunnassa on takana. Joskus Jumala ei välttämättä hirveän niin kuin huumorintajuisena pidetä, ja näyttää myöskin sitten, että moni kristitty kuolee huumorintajuihinsa tulematta. Eli todellakin, niin kun jos katsotaan tätä luomakuntaa, no, katsotaan pelkästään niin kuin kahta lintulajia. Toinen on peukaloinen, tämän mittainen lintu, ja ääni kuin konikkiveri, trrt. No, siinä on hiukan hymyilty, kun tätä lajia on tehty. Ja toinen laji on kalasääski, komea lintu, kaartelee tuolla korkealla taivaalla ja päästää karmean karjehduksen, pjöp. Jotenkin tuntuu, että tässä jotenkin niin kuin siinä on vähän niin kuin hihitetty, kun tätä luomakuntaa on tehty. Mennään katsomaan noita syvänmeren kaloja. Saattaa olla tuossa syvänteissä kala, jolla sitten, se on muuten täysin pimeää, mutta sen päässä on antenni, sen antennin päässä on lamppu. Ja tämmöisiä jotenkin, niin kuin siellä katsotaan tätä luomakuntaa, niin se on jotenkin niin kuin äärimmäisen monimuotoinen, äärimmäisen kaunis, äärimmäisen hieno. Ja mietin joskus silloin, kun mä olin liikun luonnossa tuolla saaristossa ja keväällä, kun tulee tämä kevätaspekti, että nämä ensimmäiset kukat kukkivat siellä, tulee nämä sinivuokot, valkovuokot ja niin edespäin. Ja sitten todella upean näköistä, ja välttämättä kukaan ei ole katsomassa sitä, että mistä tämä johtuu, miksi täällä on tällaista. Ja samoin tämä Colin Jackson, joka johtaa tätä Kenian Arochaa, niin tuli samanlaisiin ajatuksiin siinä, että pohti sitä tilannetta savannilla. Siellä on joskus kuivan kauden lopussa täysin kuivaa, täysin karille palannutta kaikki. Sitten yhtäkkiä tulee sade 3 päivän päästä, käsittämätön kukkaloisto. Miksi se on siellä? Hän tuli siihen samaan tulokseen kuin
minä omissa pohdinnoissani, että on Jumalan kunniaksi, Jumalan iloksi. Hän voitaisiin ajatella, että tuli tuokin tehtyä, kun tässä ei muuta tekemistä ollut. Sitten eräs rouva kertoi minulle, että häntä niin kuin jotenkin tämä vedenalainen maailma, niin se on semmoinen, joka todella niin kuin puhuu hänelle jotenkin niin kuin valtavasti siitä Jumalan luomisvoimasta. Ja tämmöinen vedenalainen maailma, tätä ei ole tunnettu kovin pitkään, ehkä 100-200 vuotta on tiedetty siellä, mitä siellä on, ja tämä on aina ollut sieltä, mutta Jumalan iloksi sekin siellä, ja ehkä ainoastaan ihmisillä on ollut aika vähän havaintoja tästä, ehkä ainoastaan Joonalla oli jonkin verran havaintoja tästä niin kuin vedenalaisesta maailmasta, mutta sekin oli semmoinen aika lyhytaikainen kokemus. Sitten kerrotaan Joonasta ja juttu, että eräs nuori nainen oli lukemassa Raamattua junassa, ja joku ateisti sitten pistää vähän naruttaa sitä tyyppiä ja kysyy, niin kaiken näköistä uskosta kysyy, että uskotko sä Joonaan? Joo, että kyllä mä uskon. No, uskotko sä, että hän oli 3 päivää valan vatsassa? Joo, kyllä mä senkin uskon. Sitten kysyy, että no, miten sä aiot todistaa sen? Sitten kun mä pääsen taivaaseen, niin mä kysyn Joonalta. Mutta kaveri, että nythän sai hänet kiinni. Joo, entäs jos Joona ei pääsekään taivaaseen? No silloin sinä voit kysyä häneltä. Mutta kuitenkin siinä, että valtavasti tässä niin kun nähdään tätä, että Jumalan luomakuntaa, ja taisi olla kuin tamperelainen ateisti, joka on ottanut valtavan hienoja kuvia avaruudesta, että galakseista ja muista, ja joku oli mennyt selittämään hänelle, että joo, että tämä on Jumalan luomistyötä, hän sanoi, älkää nyt tulko hänelle selvittämään tämmöisiä juttuja, mutta kuitenkin ne, että näitäkään ei ole sit ihminen nähnyt, sanoisiko, vasta viimeisen 100 vuoden aikana, ja kuitenkin ne on aina ollut siellä, ja mä uskon, että ne on Jumalan kunniaksi siellä. Kolossalaiskirjan mukaan Jeesus on kaiken luoja, Jumala loi maailman Jeesuksen kautta ja myöskin Jeesusta varten. Genesiksen 2. luvun mukaan Jumala luo ihmisen maan tomussa ja puhaltaa hänen henkensä, mutta Jumalan suhde luontoon ei loppunut 6. päivänä. Jumala pitää jatkuvasti kaikkea yllä ja uudistaa luomakuntaansa. Eli alkuseurakunta tiesi tämän hyvin ja he puivat käsitteellä creatio originalis, creatio continua ja creatio nova, eli alkuperäinen luomistyö Genesiksessä, Jumalan jatkuva luomistyö, joka ilmenee maan hedelmällisyytenä, ja lopuksi Jumalan uudessa luomakunnassa, uudessa taivaassa ja uudessa maassa. Eli tässä Jumalalla on se pelkästään niin kuin tämä alkuperäinen niin kuin deismi lähtee siitä, että Jumala on pistänyt kaiken alkunsa jossain vaiheessa sitten vetäytynyt täysin pois kaikesta tässä, ei ole missään tekemisissä maailman kanssa enää. Mutta Raamatun mukaan Jumala on koko ajan tekemisissä luomakuntansa kanssa, ja Kolossalaiskirja sanoo, että Jumala pitää jatkuvasti tämän maailmaa yllä, että voidaan kai tulkita sitä niin, että jos Jumala päättäisi, että nyt hän ei enää pidä tätä yllä, niin sitten kaikki räjähtäisi meidän silmillämme. Että Jumala on koko ajan kuitenkin toimimassa tässä maailmassa ja vastaa rukouksiin ja niin edespäin, josta sitten on saanut myöskin niin kuin kokea tämän rukouksen voiman omassa elämässäni. Eli Jumala toimii jatkuvasti ja Pyhä Henki tekee työtä seurakunnassa, yksittäisissä ihmisissä ja hänen niin kuin, mutta hänen toiminkuvansa on paljon laajempi. Me yleensä vaan niin kuin otan tämä, että siellä niin on Jumala maailmaa rakastanut ja niin edespäin, mutta jos katsotaan, mitä tämä sana maailma tässä tarkoittaa, tai missä alkukielen sana se tarkoittaa kosmosta, niin on, voidaan sanoa, että niin on maailma, Jumala maailmankaikkeutta rakastanut, että hän antoi ainoan poikansa. Unohdamme helposti seuraavat asiat alkuperäisestä luomakunnasta, että Jumala sanoi joka päivän jälkeen, että se oli sangen hyvä. Hän pelkästään siis hän totesi, että se on sangen hyvä, hän sanoi, että se on sangen hyvä, että uskokaa se tai sitten tulee nasseja. Eli Jumalan luomakunta heijastaa Jumalan hyvyyttä ja luonnetta, hän sen teki ja hän rakastaa sitä. Eli luomakunta jollain tavalla heijastaa sitä, minkälainen Jumala on. Puhun tästä myöskin tästä nimenomaan Jumalan huumorintajusta, mutta myöskin muulla tavalla Jumala osoittaa huumorien tajuaan. Meidän elämässämme eräs kaveri oli rukoillut jotain Jumalalta ja hän saanut vastauksen siihen. Ja
hän että tässä ei, en mä tiedä tälle asialle mitään, niin mä rupean sitten, hän rukoili jotain uutta ja asiaa, ja sitten hän kuuli, että kännykkään tulee viesti. Ja meni katsomaan, sitä luki, ei uusia viestejä. Eli toisaalta Jumala käsittelee myös meitäkin näin huumorilla. Ja ihmisen suhde Jumalaan alkaa luomisesta eikä lunastuksesta. Yleensä me kristityt lähdetään siitä, että okei, että meidän suhde Jumalaan alkaa vasta lunastuksesta, mutta se alkaa jo luomisesta. Mä uskon, että meidän evankeliointimmekin pitäisi alkaa luomisesta. Siitä, että meidät on tehty Jumalan kuvaksi ja mitä se merkitsee. Geneseksen alkuluvut ovat selvästi idän uskontojen ja New Agein panteismia vastaan. Jumala on luomakunnan yläpuolella, ei sen osa. Meillä ihmisillä on erityinen asema, me olemme Jumalan kuvia, mutta kuitenkin savea. Meillä on suhde Jumalaan, mutta myöskin muuhun luomakuntaan. Aadamin ja Eevan piti hoitaa luomakunta puutarhaa viljellä ja varjella. Eli ensimmäinen velvollisuutemme Jumalan kuvina on auttaa luomakuntaa antamaan Jumalalle oikea kunnia. Me olemme siis tilanhoitajia ja meillä on oikeus ja valtava etuoikeus siinä, mutta siihen liittyy myöskin valtava vastuu. Saksalainen teologi Jürgen Moltmann puhuu liturgiasta, jossa luomakunta laulaa luomisen ikuista hymniä luojalleen. Tällainen kaveri kuin Lynn White Jr. vuonna 1967 kirjoitti, että monoteistiset uskonnot yleensä ja kristinusko varsinkin ovat olleet niin kuin luonnon tuhoamisessa ensimmäisellä sijalla, koska ne opettaa sitten, että meillä on valta luomakunnan ympäri. Ja hän sanoo myöskin, että kristinusko on maailman ihmiskeskeisin uskonto, joka on mahdollistanut luomakunnan tuhoamisen. Ja tämä on vihreän liikkeen vakiouskomus. Tästä opetetaan ympäristönsuojelun opiskelijoille heti alussa, että joo, että tämä Lynn Whitein teoria, että ihmiskunta, ihminen on, kristinusko on se, joka on todellakin mahdollistanut luonnon pilaamisen. Ja toisaalta siinä on asioita, jotka pitää paikkansa siis tästä, että moderni tiedehän syntyi kristinuskon vaikutuksesta. Nyt on tutkittu sitä, että 52 modernin tieteen perustajasta 50 tai 51 oli kristittyjä. Se viimeinenkin, se mahdollisesti yksi, joka ei ollut, niin sitäkin voi olla, se oli hätiköity johtopäätös, että ainakin hänellä oli tämmöisiä kristillisiä arvoja, että tiede, moderni tiede on kristinuskon hedelmää mitä suurimmassa määrin. Ja tämä sitten on mahdollistanut teknologian kehityksen tai teknologian sitten se, joka monella tavalla on tuhonnut luomakuntaa. Mutta jos katsotaan sitä, että todellakaan niin kuin pelkästään kristityt eivät ole siis kaikkia luonnon tuhoa, ei voi pistää kristinuskon piikkiin jo muina. Siis kreikkalaiset oli aika hyviä tässä, Platon jo kirjoittaa siitä, että tästä erosiosta pääsiäissaarilla tapahtui sitten valtava luonnon katastrofi, kun ihmiset söivät ne resurssit, mitä heillä oli, ja sitten rupesivat ihan kirjaimellisesti syömään toinen toisiaan. Tämä kulttuuri romahti. Marxilaisuus oli todellakin niin kuin sitten vienyt hyvinkin pitkälle tämän luonnon pilaamisen, mutta Neuvostoliitossa oli se hyvä puoli, että se systeemi oli niin tehoton, että siinä missä ne pilasi kunnon, ne pilasi todella elinympäristön kunnolla, mutta kuitenkin se oli aika tehoton, että oli enemmän paikallista tuhoa. Mutta kuitenkin kristinusko ei ole lopulta ihmiskeskeinen. Luomakunta ei ole ihmistä, vaan Jumalaa varten. Eli meillä tulisi olla tällainen teosentrinen käsitys. Luoja on erillään luomakunnasta, mutta erittäin sitoutunut siihen. Eli tämä käsitys on Jumala eikä ihmiskeskeinen. Toisena kohta on tämä lankeemus. Geneseksen 3. luvussa kirous ei koske vain Aadamia ja Eevaa. Heidät karkotetaan puutarhasta ja he joutuvat taistelemaan luontoa vastaan. Maan viljeleminen ja lasten saanti tulee synnin syövän alle. Ja luonto käy kohti itsetuhoa, ympäristötuhoa. Ja niin kuin jotkut biologit jopa väittää, ehkä tajuamatta sitä, mitä sanoo, että evoluution päämäärä on sukupuutto. Se on todellakin, jos tarpeeksi niin kuin eliö kehittyy johonkin suuntaan, niin se ei enää pysty reagoimaan seuraavaan ympäristön muutokseen, niin se näyttää, että kaikki meillä oikeastaan niin kuin rappeutuu.
Mutta tästä huolimatta meidän pitää varjella ja viljellä ja varjella luontoa. Jumalan kuva voi olla meissä vääristynyt. Ekologisen katastrofin siemenet on kylvetty, mutta psalmit kertovat meille, että luomakunta siitä huolimatta viestittää meille Jumalan voimasta, kirkkaudesta, luonteesta ja huolenpidosta. Ja usein kristityt ovat painottaneet lankeemusta liikaa ja ovat niin tietoisia synnin saastutuksesta, että he ovat tulleet turhan kielteiseksi luomakuntaan nähden. Silloin kun mä tulin uskoon vuonna 1964, 12.4. kello 20.45, jos ollaan tarkkoja, niin silloin jotenkin ei ollut mitenkään niin kuin vapaissa suunnissa, missä mä olin, niin ei ole todellakaan ollut oikeastaan hyväksyttävää olla luontoihminen. Jotenkin pidettiin, että se on sen verran maallista ja parempi, että sä olet nukkumassa jossain herätyskokouksessa, kun sä olisit kaikki aistit valppaana luonnossa. Ja sitten kesti aika kauan, niin kuin mä tajusin, että tämmöinen voi olla kristitty ja luonnontutkija, ja jopa mun kutsumukseni olla niin lintutieteilijä. Ja mä uskon jopa, ehkä menen liian pitkään, mä sanon, että mä luulen, että mä sitä olen tulevassakin elämässä. Että nyt sanotaan, että biologi on parhaimmillaan 50 tutkimusvuoden jälkeen. No, mulla tulee suunnilleen 50 vuotta on tullut, mutta sitten rupeaa ymmärtämään jotain. Mutta jos ajatellaan, että yhtä tai kahta lajia pystyy tutkimaan, maailmassa on viimeisen tiedon mukaan 10 660 lajia, niin siinä ei tässä elämässä pääse alkuunkaan, mutta mä uskon, että me jatketaan sitten myöhemmin tässä, jatketaan siihen, mihin jäätin tässä. Ja niin kuin olin Ruotsissa puhumassa, niin eräs kaveri, hän oli mehiläishoitaja, sanoi, että hän kertoi, että Jumala on puhunut hänelle, että hän hoitaa mehiläisiä myöskin tulevassa elämässä. En tiedä, pitäisikö paikkansa, ja kertoo, kun Jumala tämmöisiä asioita meille. Joskus mä epäilin sitä, jos joku sanoo, että Herra on sanonut, Jumala on sanonut minulle, niin joskus vähän epäilin, mutta et saattaa olla, että näin todellakin on. Maailma on edelleenkin kunnioitusta herättävä ja ihmeellinen. Se oli sitä psalmin kirjoittajille ja Paavalille. Kun Raamattu puhuu Jumalan teoista, ei puhuta silloin vain siitä, kun hän vapautti kansansa orjuuden pesästä, vaan tällöin puhutaan Jumalan luomisteoista, vuorista, meristä, joista, eläimistä ja linnuista, jotka ovat Jumalan valtavaa luomistyötä. Ja näistä on meidän palvontamme ja ylistyksemme aloitettava. Joskus kun mä olen luonnossa, niin mä en ole varma, että onko mä ylistyskokouksessa vai linturetkellä. Eli toisaalta se on niin kuin jotenkin semmoinen, niin kuin luonto puhuu niin kuin erittäin vahvasti, ja Liverpoolin piispa James Jones on joskus sanonut, että hyvä luontoretki päihittää evankeliumin julistuksessa 10 000 huonoa saarnaa. Kuinka monta hyvää saarnaa se päihittää, mutta kokemus on, kun vetää luontoretkiä, niin siinä todellakin niin kuin ihmiset tulee todella lähellä Jumalaa, ja ne pienestäkin vihjauksesta tajutaan, että mistä tässä puhutaan. Et luomakunta puhuu niin valtavasti Jumalan olemassaolon puolesta, niin kuin roomalaiskirja sanoikin, että Jumala on itse, että kukaan ei voi itseään puolustaa, joka ei usko Jumalaan. Ja jos keskustelen ihmisten kanssa ja koitan heitä evankelioida, niin koska lähden siihen todistamaan, että Jumala on olemassa, koska jokainen ihminen tietää sen intuitiivisesti. Ihminen koittaa sen tavalla tai toisella hämärtää sitä ajattelua, mutta kuitenkin Jumala on sen jokaiselle ihmiselle ilmoittanut. Eli luomakunnan tulisi olla meidän syymme palvoa Jumalaa, mutta itse palvontamme kohde. Ja tässä jossain määrin tämä ylistysmusiikki on oikeilla jäljillä, tosin nyt se on ehkä myöskin ainakin osittain, niin todellakin tämä, että ja psalmit on, joskus psalmi 104 esimerkiksi, on valtavaa niin kuin Jumalan ylistystä, kerrotaan siitä, että mitenköhän on, tietysti on kuvannut noista tekstiä, nyt puut eivät oikeastaan niin kuin hirveästi taputa käsiään ja muuta, mutta että se on ymmärrettävä tämmöisenä kuvannuksen tekstinä, mutta että luomakunta ylistää Jumalaa. Ja kolmantena osana on tämä maa, ja tässä tapaa Israel, että loput vanhassa testamentissa käsittelee maata, siis Israelia, ei ainoastaan kansaa, vaan myös itse maata. Jos puhutaan, niin katsotaan kuinka monta lupausta esimerkiksi Abrahamille annettiin, niin monet näistä lupauksista nimenomaan koski maata, eikä siinä mielessä näin abstraktina käsitteenä, vaan nimenomaan sitä fyysistä maata, missä he asuivat. Juutalaisten suhde Jumalaan koskettaa monin tavoin eri maata, itse maata, siitä fyysistä ympäristöä, jossa he elävät. Eli maa oli todisteena ihmisen uskollisuudesta Jumalaa kohtaan, tai sen puutteesta, yleensä ehkä sen puutteesta. Hosean kirjassa sanotaan, että mistä johtuu, että kalat merestä katoavat. Kerrotaan, että ihmiset tehdään, niin kuin rikotaan aviot,
tapetaan ja tehdään kaikennäköistä syntiä. Ja tässä on seurauksena se, että maa kärsii. Eli oikeastaan tämä ekologinen kriisi on pohjimmiltaan hengellinen kriisi. Hengellinen kriisi siinä mielessä, että me ollaan kapinassa Jumalaa vastaan ja tehdään vääriä asioita. Ja sitten sanotaan, että maa on saastunut asukkaittensa alta ja sitten lopulta he tästä niin kuin kärsivät. Monet viidennen Mooseksen kirjan laista koskevat maan hedelmällisyyttä ja sen luonnonvaraisen eläimistöstä huolehtimista. Kun mä aloitin riistabiologin opiskelut, niin silloin professori Erkki Pulliainen, myöhemmin kansanedustaja, sanoi, että tämmöiset kulttuurit, missä nimenomaan niin kuin oli jotain estoja luonnon käytön suhteen, että ei saa tehdä mitä tahansa, niin otti esimerkin siis Erkki Pulliaista, ei uskovaiseksi voida tiettävästi syyttää, joka on uskovaisen perheestä kotoisin, mutta hän sanoi, että mikä mulla on yllätys, että otti nimenomaan tämän viidennen Mooseksen kirjan esimerkin, että jos näet linnun pesän, jos on emo pesässä ja poikasta munat, niin anna emolinnun lentää, mutta ota se pesän sisältö. Eli älä puutu tähän, älä tähän pääomaan puutu, vaan ota sitten se vuotuinen tuotto. Ja tämä on sitten semmoinen, että tällaiset kulttuurit, joissa on jotain tällaisia estoja, ne on menestynyt sitten sellaiset muut kulttuurit, joissa mitään tämmöistä luonnon riistoa estäviä sääntöjä ei ollut, niin ne ovat tuhoutuneet. Ja joku näitä intiaanikulttuureita siinäkin lopulta hävitä, koska niitä piti uhrata joka päivä uhrata yksi ihminen, että sitten saatiin aurinko nousemaan seuraavana aamuna. No se on siinä mielessä ihan turha. Jumala on luvannut, että joka niin kuin päivä aurinko nousee, mutta sitten niillä rupesi uhrit loppumaan, ei löytynyt enää niitä tarpeeksi ihmisiä uhrattavaksi, niin sitten heillä kävikin huonosti. Tilanhoito ja etiikka sopii tähän hyvin, että miten hallinnoimme Jumalan meille uskomia rajallisia resursseja. Eikö olekin Jumalan pilkkaa vaientaa jotain sellaista, jonka Jumala on luonut kunniakseen? Jumalan siunas oli ehdollinen, se riippui siitä, miten he huolehtivat maan resursseista. Israelin piti olla ekologinen mallivaltio siitä, miten säilyttää maa tuleville polville. Maailman tuhoaminen on Jumalan pilkkaa ja ainoastaan virhearvion tai erehdys, se on synti Jumalaa ja ihmistä vastaan. Ja siellä vanhassa testamentissa on myös tällainen säännös, että ei pidä sitten niin kuin leikata pellosta, korjata peltoa ihan viimeisen reunaa myöten. Että jätetään tämä niin kuin villieläimille, tai sitten samaan tulivat brittiläiset ekologit 1980-luvulla. Pitää jättää tämmöinen kaista, 6 metrin levyinen kaista peltojen reunoille, että sitten nämä eläimet saavat siellä sekä ruiskuttamatta näitä, että saavat hyönteisravintoa ja muuta. Ja tämä on sitten niin kuin kesti suunnilleen 4000 vuotta, anteeksi 3-4 tuhatta vuotta, niin kuin tämä tajuttiin ekologiassa, että tällä on niin kuin perusteensa. No, 4. luku on Jeesus, se hänen missionsa. Aluksi se ei tunnu olevan kytköksissä luonnon kanssa, mutta jos katsotaan tarkemmin, että mistä Jeesuksen vertaukset olivat peräisin. Jeesukselle luomakunta on kertomus Jumalan luonteesta suhteestamme häneen. Hän sanoi, oppikaa linnuista, kukista, sinapin siemenestä, viikunapuusta, kylväjästä ja niin edespäin. Mutta se jää nyt tähän. Jeesus oli liha ja verta, mutta hän oli myöskin Jumala. Tämä oli se niin kiista, missä oli alkuseurakunnan aikana niin tämä Kristuksen jumaluudesta, että joko hän oli pelkkä Jumala tai sitten hän oli pelkkä ihminen, mutta se, että hän oli 100% sekä ihminen että Jumala, niin se ei tahtonut mennä jakeluun, mutta lopulta se meni. Ja se, että Jeesus, siis tämä mikä puhui mun puolesta, sen puolesta, että tämä täytyy olla totta, siis tämä kertomus, että Jeesus astui omaan luomakuntaansa. Eli kukaan kertakaikkiaan tämmöistä storia keksi, se on täysin mahdotonta. Nyt yleensä kaikki nämä novellit, kirjallisuus keskittyy ehkä navan alapuolella oleviin asioihin. Mutta tämmöinen, että Jumala tulee omaan luomakuntaansa, se on käsittämätöntä. Mutta se, mun mielestä sen täytyy olla totta, koska kukaan ei tämmöistä käsittäisi. Ja toisaalta se osoittaa myöskin sen, että tämä maailma sinänsä on hyvä. Jos tämä maailma sinänsä ei olisi hyvä, niin Jeesus, Jumalan poika, ei olisi tullut tähän maailmaan. Se, että niin kuin puhutaan, että meidän
ei anneta maailman saastuttaa meitä, se ohtaa niin lähinnä tästä maailman hengestä. Maailma, luomakunta sinänsä on hyvä. Se on synnin alla, se on hyvä ja se tullaan kerran uudistamaan. Miksi Jeesus sitten tuli? Vastaus on, pelastaakseen meidän synneistämme, mutta on vielä jotakin. Se oli tämä, mitä mä viittasin, Johannes 3.16. Siellä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa. Jumala on kosmosta rakastanut niin paljon, että hän uhrasi poikansa tämän edestä. Hän rakasti kosmosta niin paljon, että se syntyi ja hän ylläpitäi sen rakkaudellaan. Jeesus lunasti maan takaisin itselleen. Eli tavallaan me ihmiset ollaan myöskin tavallaan niin kuin kaksinkerran Jumalan omistamme. Jumala on meidät luonut, mutta hän on myöskin meidät lunastanut takaisin itselleen. Ja kun Jeesus kuoli, maa järisi ja aurinko pimeni. Sitten tässä on myöskin ihan sekulaarissa historian tietysti tiedetään, että Jeesus ristiinnaulitsemisen aikana se keskipäivällä tuli auringon pimennys, maat järisi ja porukka lähti haudoistaan ja aikanaan kerrottiin tämmöinen juttu, että kun Kekkonen oli kuollut, että mietittiin minne hänet haudattaisi. Joku ehdotti Jerusalemia, josta Vennamo nosti hirveän metelin, se ei ole turvallinen paikka, siellä on kerran yksi lähtenyt haudasta. Eli tämä niin kuin ehkä liittyy tähän tapahtumaan, että siellä sitten lähti ihmisiä haudasta. Jeesus oli kuollut sen niin kuin sinänsä, ei pitänyt paikkaa, että pelkästään Jeesus olisi noussut haudasta, vaan että siellä muitakin mennettäköön pyhiä nousi hetkellisesti siellä. Eli Jeesus lunasti maailmankaikkeuden takaisin itselleen, josta Kolossalaiskirja 1.20 puhuu. Siis kaikki, siis sekä näkyväiset että näkymättömät on lunastettu. Ei pelkästään se, mitä me nähdään, vaan myöskin kaikki henkivallat ja muut, ja kaikki siinä on saatu voitto. Sitten helluntaista eteenpäin tämä 4.5. kohta, että elämme apostolien tekojen toisen luvun jälkeistä aikaa, hengen ja seurakunnan aikaa, väliaikaa, jossa Jumalan valtakunta on jo läsnä. Siis se on jo nyt, mutta ei vielä. Jumalan valtakunta on tullut meitä lähelle. Se on tässä olemassa, mutta se ei ole vielä täydellisesti. Siinä sairauksista paranemista tapahtuu, niin kuin itse voin olla todistuksena siitä, mutta kaikki sairaat eivät tässä maailmassa parane, vaikka mun tavoitteeni nyt on ollut täysin terveenä hautaan, jos niin kuin Jeesus ei tule ennen sitä, mutta et kaikki eivät parane. Kuitenkin Jeesuksen läsnäolo on tässä maailmassa. Hän on täällä, mutta ei vielä, hän on vielä saanut täyttä valtaa. Siis noin näkyvästi, hänellä on kaikki valta taivaassa ja maan päällä, mutta hän vielä ei ole tullut niin kuin perustamaan omaa maailmanvaltaansa tänne. Hirveästi ekologiaa Uudessa testamentissa puhuta, koska pääpaino on seurakunnan kasvussa ja seurakuntakurissa, mutta se ei tarkoita, etteikö käsky pysyisi. Olemme edelleenkin luomakunnan tilanhoitajia. Koko maailmankaikkeus kuuluu Jumalan pelastussuunnitelmaan ja odottaa Jumalan lasten ilmestymistä, niin kuin Roomalaiskirja 8 sanoo. Jos te niin kuin olette, muistatte, mitä Matteuksen evankeliumissa sanotaan, että menkää kaikkien maailmaan ja lunastakaa, julistakaa evankeliumia kaikille luoduille. Eli toisaalta tämä, että no se välttämättä ei, no ehkä tämä Franciscus Assisilainen tapa, että mennään tuonne torille julistamaan evankeliumia puluille, ehkä jo ei ole kaikkea niin kuin järkevin tapa tehdä, mutta kuitenkin meidän elämän tapa pitäisi olla semmoinen, että me julistetaan sitä, että luomakunta myös on lunastettu, se tulla kerran vapauttamaan. Eli koko luomakunta odottaa Jumalan pelastustekoa, ja huolehtiminen luonnosta on työtä Jumalan valtakunnan hyväksi. Kristit ovat ansiokkaasti toimineet köyhänhoidossa oikeudenmukaisuuden vaatimuksissa ja pyrkiessään pelastamaan syntymättömät lapset, niin miksei myös pitämällä huolta luomakunnasta. Tämä on todella elämän puolesta olemista. Mutta joskus sanotaan, että miksi niinku välittää tässä, jos tämä kerran kaikki tuhotaan, mutta on siinä mielessä tämä toisen Pietarin kirjan tapa tässä sanoa ilmaista asioita, niin siinä on oikeastaan niinku maailma ja kaikki, mitä siinä on, tulee tuomiolle. Siis maailma ei,
ei kokonaisuudessa tuhota, vaan kaikki synnin jäljet tullaan niin kuin tuhoamaan, mutta mä uskon, että on olemassa jatkumo tämän maailman ja tulevan luomakunnan välillä. Jesajan kirja lupaa rauhaa koko luomakuntaan. Jos katsotaan ylösnousemusta, Jeesus ei ollut aave, vaan tarpeeksi fyysinen syödäkseen kalaa ja tehdäkseen ruokaa, mutta kuitenkin hän pystyy kävelemään seinien läpi. Eli jotenkin, niin kuin, ja me olemme tunnistettavissa, mä uskon, että me ollaan tunnistettavissa niin kuin uudessa luomakunnassa, että on jonkinnäköinen jatkumo, en tiedä ihan tarkalleen mikä se on, mutta kuitenkin tässä olemassa jatkumo. Maa tullaan puhdistamaan, ja niin kuin Jeesuksen ruumis oli samanlainen, mutta erilainen, ja niin myös se maa on oleva. Maailmalla on toivoa Jumalan käsissä. Maailma ei tule uudistumaan evoluution, vaan Jumalan intervention avulla. Ympäristöliike on läpensä pessimistinen. Ympäristöliike ajattelee, että taistelun me voimme voittaa, mutta emme sotaa. Tässä ajatellaan, että taistelun me voimme hävitä, mutta sota voitettiin 2000 vuotta sitten. Läntisessä maailmassa ei tajuta kysymys tärkeäksi riippuvuuttamme muusta luomakunnasta ja tarpeesta hoitaa ja säilyttää sitä. Alkuseurakunta oli nykyistä ekologisempi ennen platonilaisuuden saatua vallan. Mutta nämä vanhat kristityt kaverit, esimerkiksi Francisco Assisilainen, Martin Luther, John Wesley, William Wilberforce ja William Carey olivat kyllä huomattavasti ekologisemmin kuin meidän aikamme. Moderni tiede lähti siitä, että voimme ajatella Jumalan ajatuksia hänen jälkeensä. Ortodoksit olivat paljon läntistä kirkkoja, luontomyönteisempiä ja niin kuin aikanaan kelttiläiset kristityt Britanniassa. Jos luetaan näitä kelttiläisten niin kuin näitä runoja tai niiden virsiä, niin on todella, todella ekologisia. Et ongelma on se, että länsimaissa ajan henki on vaikuttanut paljon enemmän kuin pyhä henki, varsinkin valistuksen ajan ja teollisen vallankumouksen jälkeen. Jumala kutsuu meitä raamatullisille alkulähteille, ja voidaan kysyä, että onko luonnosta huolehtiminen lähetystyötä taatusti, koska lähetystyö on tehdä työtä, minne Jumala sinut lähettää, ja Jumala lähettää sinut varjelemaan hyvyytensä puutarhaa. Jumala todistaa itsestä luonnossa, luonnon kautta voimakkaammin kuin tuhannella saarnalla. Kohta tämä loppuu, koittakaa kestää. Usein kristit ovat eläneet ja vastustaneet Jumalan työtä maailmankielteisellä teologialla ja liiallisella kompromisseillaan. Ja sitten voidaan kysyä, että mitä meidän tulisi tehdä. Ensiksikin meidän tulee tehdä parannusta yltäkylläisestä elämästämme, saastuttamisesta ja ympäristön tuhoamisesta. Uskomme, että Jumala teki maan, luovutti sen hoitomme ja tulee kerran ennalleen asettamaan sen. Jumala on tehnyt maan ja tulee kerran uudistamaan sen. Ja mä uskon, että tuhlaaja poikavertaus niin kuin nimenomaan sopii erittäin hyvin tähän, vaikka se alun perin ei ollut varmaan ekologinen vertaus, mutta kuitenkin se, että me ollaan, sanotaan, tuhlaaja pois, tähän hän käytti rahan viinin lauluun ja naisiin ja loput hän tuhlas. Eli sitten sillä tavalla me ollaan tuhlattu näitä resursseja, mutta me, silloin kun me otamme askeleen Jumalaa kohtaan, niin hän ottaa tuhat askelta meitä kohtaan. Toisella meidän tulee iloita Jumalan hyvästä luomakunnasta ja viettää aikaa luonnossa. Kun kysyy, että mistä minun pitää aloittaa tämä, niin olen kehittänyt, että hankin itse asiassa luontosuhde. Että jollain tavalla, että jossain tekemisessä luonnon kanssa, jolloin sä voit opit sitä arvostamaan, opit näkemään sen hienouden. Ja kolmanneksi meidän tulee olla mukana Jumalan uudistavassa ja ennallistavassa toiminnassa. Voidaan tehdä pieniä asioita ja muistaa, että uskovia ei mitata niin sanotusti menestyksellä, vaan kuuliaisuudella Jumalan sanalle. Sitten joutuu ajatella, että menestys pitäisi olla se mittari, mutta kuitenkin se loppujen lopuksi meidät arvioidaan sen perusteella, kuinka kuuliaisella me ollaan oltu Jumalan sanalle. Ja viimeisenä kommenttina otettakoon kuva Jumalan pyhästä hengestä kyyhkynä Jeesuksen päällä hänen kasteessaan. Sikäli tulee lähelle, koska mä oon itse väitellyt kyyhkyistä, niin ehkä jotain niin kuin tämä puhuttelee. Ja yleensä niin kuin tämä niin kuin on niin kuin kuvattu tämmöisenä valkoisena kyyhkynä, joka laskeutuu Jeesuksen päälle hänen kasteessaan. Mutta siinä mielessä se on taiteilija ottanut tiettyjä vapauksia. Tämä kyyhky on niin kuin tämä meidän pulumme kantamuoto. Tämä kalliokyyhky, joka on tämmöinen harmaa, luonnollista harmaan värinen.
Eli alkuteksti puhuu villistä kalliokyyhkystä. Eli tästä voidaan vetää se johtopäätös, että pyhä henki ei ole mikään puolikesy häkkilintu, vaan villi ja vapaa lintu, joka valitsee asunsijansa, mitä luotan työtä vimmissä ja villimmissä paikoissa, mitä maailmassa on. Eli siis kaiken niin kuin semmoista ehkä vaikeimmissa paikoissa on tämmöisiä kallion jyrkänteillä pesi luontaisesti. Pyhä henki on vapaa menemään mitä meidän pimeimpiinkin paikkoihimme parantamaan ja eheyttämään, samoin kuin hän on menossa maailman synkimpiin paikkoihin. Eli antakoon pyhä henki meille kutsun hänen valtakunnan työhön olemallaan Jumalan tilanhoitajalle ja uudistamassa maata. Kiitoksia. Pysyn ehkä aikataulussa, ja jos on jotain kysymyksiä, niin mä koitan vastata. Joo, jos haluan kysykää mitä tahansa, minä vastaan mitä tahansa. No niin. Joo. No, meillähän on nykyään niin kuin mahdollisuus muokata luontoa niin kuin ihan mielenkiintoisen mukaan. Joo. Ja haluaisin vaan sun näkemys tästä geenimuunnellusorganismista. Mä tiedän, että me ollaan muunneltu niin kuin geenejä ja viljaa ollaan viljetty monta tuhatta vuotta, mutta mitä sä näet, että niin kuin, onko tässä jotain järkeä? No mä ainakin näen, että siellä on riskejä, ettei me niin kuin tiedetä, että oikeastaan mitä me sitten ollaan oikeasti tekemään. Kyllähän tässä niin kuin sitten tämä Matti Leisolahan tekee niin kuin erittäin hyvää työtä siinä niin kuin näissä bakteereina tuottamalla tiettyjä aineita ja xylitolia ja muita. Että tämmöisessä laboratorioloissa niin se voi olla ihan hyödyllistä siunaukseksi, mutta et kun lähdetään niin kuin manipuloimaan jotain tämmöistä, niin ei vaan niin kuin hallita kaikkia asioita. Et kyllä mä suhtaudun aika kriittisesti tähän geenimanipulaatioon, koska me voidaan niin kuin avata semmoisen portin jolle sellaiselle, että me ei niin kuin tiedetä, mitä siinä tapahtuu. Jos nämä sitten mutantit sitten leviävät sitten ympäristöön, niin siinä voi tulla yleensä, niin kuin tämä Murphyn laki sanoi, että jos joku asia voi mennä pieleen, niin se myöskin menee. Mä luulen, että on aika paljon tämmöistä filosofiaa tässä, että mä olisin niin kuin sinänsä henkilökohtaisesti vastustan tätä geenimanipulointia, että se voi tuottaa jonkin ajan hyviä tuloksia, mutta et me ei tiedetä että kaikkia riskejä siinä, ja voi olla arvaamattomat riskit. Entäs, löytyykö vielä? Joo, tässä välissä kun mietitte kysymyksiä, niin voitte hakea kahvia tänne Pekan luentoon, niin tässä on vielä peräinen. Et 3 tuntia putkea voi olla ihan sellainen kova. Että ottakaa ystävällisiä, käykää hakea, jos tässä välissä, ennen kuin jatketaan 4 sitten siihen seuraavaan. Mutta kysymyksiä edelleenkin, ole hyvä. Joo. Mikä riski voi olla, mihinkä manipulaatio voi esimerkiksi johtaa? Sitä kukaan ei tiedä, mutta se. No siinä voi olla, että tulee semmoista, että se ei vaan niin kuin muuta sitä yhtä geeniä, vaan muuttaa paljon muutakin, että kun me tunnetaan niin kuin hirveän huonosti kuitenkin näitä, mitä se toimii. Ja ainakin tästä, niin kuin, silloin kun tämä kloonaus tapahtui silloin, niin todettiin, että kun tämä Dolly-lammas kloonattiin, niin kuitenkin ajateltiin, että se alkaa niin kuin ihan uudestaan, mutta siinä oli kuitenkin se syntyi jo vanhana siinä vaiheessa ja kuoli huomattavasti nuorempana kuin sen piti kuolla. Et tässä me ei tiedä, jos tämä sitten, tässä on ollut aika iso ongelma muutenkin näissä, niin kuin tämä vihreä vallankumoushan sai aika paljon hyvää aikaa, mutta nyt tuntuu, että sen niin kuin resurssit on käytetty loppuun. Eli pystyttiin parantamaan huomattavasti tuottavuutta, mutta se merkitsee myös sitä, että tämmöistä niin kuin uuden jalostettujen lajikkeiden alta hävitettiin nämä vanhat maatiaislajikkeet, joista olisi voitu saada uudelleen nämä geenit siihen jalostukseen mukaan, niin joskus kävi niin, että häipyi, kadotettiin tämä alkuperäinen perimä, ja sitten on joku tämmöisiä, ja sitten jos näyttäisi olevan siitä, että myöskin tämmöinen poliittinen juttu on, että ei enää ihminen saisi niin kuin viljellä niitä omia, siis tämä on niin kuin Monsantot ja muut, jotka lähtee siitä, että ne niin kuin täysin hallitsisi kaikkia tätä tuotantoa ja sitten niin kuin
Eikä EU-sakin ehdoteta, että perunaa ei saisi enää viljellä, yksityiset saisi viljellä, niin tulisi tämmöinen täys monopoli tässä ja myydään vaan tämmöistä, saadaan vaan käyttää tämmöistä geenimanipuloituja siementä ja tässä on valtavat riskit myös sitten siinä, että mä suhtaudun niin kuin hyvin varauksellisesti tähän ja sitä mieltä, että näitä ei pitäisi niin kuin meille päästä tätä geenimanipuloituja ruokia, mutta et joku voisi tietysti olla toista mieltä, mutta et nämä on, ihminen vaan luulee hallitsevansa luomakuntaa, mutta ei todellakaan hallitse sitä. Entä? Mä oon miettinyt, että kun Aatamilla annettiin, käskettiin nimetä kaikki eläimet, niin itse oli niin tärkeää. Mä jään sitä takaa. Joo. Aatamilla annettiin tämä tehtävä, niin oliko se niin kuin sille, että se oli vaan Aatamille niin kuin järjestämistä vai kuulostu myös, että niin eläimet sai niin tavallaan tehtävät samalla? No se on se, että tietysti jo sitten niin kuin luonnon tutkimisen niin kuin alku siinä, että ja sitten että nythän niitä eläinlajeja, eliölajeja on niin kuin 2 miljoonaa lajia on kuvattu ja jotkut arvioivat, että 108 miljoonaa lajeja saattaisi olla olemassa, niin siinä on vähän niin kuin työ jäänyt kesken, mutta kuitenkin se luultavasti siinä ei välttämättä ollut kaikkia bakteereita ja muuta, mutta tämmöisiä isoja eläimiä, mutta se sitten, että todellakin, että Adam sitten ehkä myöskin niin kuin nimihän Raamatussa, siis meillähän niin kuin nimi ei välttämättä merkitse niin hirveästi, mutta nimi Raamatussa merkitsee aina jotain, että näillä jos katsotaan, niin mielenkiintoista tutkia, että mitä näiden niin kuin patriarkkujen nimet niin kuin vanhassa testamentissa niin kuin merkitsee ne vedenpaisumusta Metusalem, kun hän kuolee, tulee tuomio. Metusalem kuoli sinä vuonna, jolloin vedenpaisumus alkoi. Siis tämmöisiä jänniä juttuja siellä on, että varmaan sitten, että ja siinä kuitenkin sitten, että löytyykö hänelle myöskin tämä apu, niin se oli siinä ehkä kanssa, että hänen piti siinä niin kuin tajuta tämä. Joo, mutta jos ajatellaan sitä, että mitä ne raamatullisia lajeja on, siis tähän puhutaan lajiensa mukaan, mutta meillä on laji käsittää, 15 eri lajimääritelmää, ja sitten niin kuin laji on tämmöinen biologinen laji, mitä me yleensä käsitetään, mutta se niin kuin tässä raamatullinen laji on sitten, se on suunnilleen jotain heimon tasoa, mikä sitten, jos nämä nykyiset linnut otettaisiin niin kuin lukuun nykyisiä lintuheimoja, olemassa on lintuheimoja 250, nyt jonkin verran sukupuuttoon kuolet, mutta niitä lintujakin saattoi olla sitten, että semmoinen ehkä 250-300 lajia, mitä piti nimetä, ja nisäkkeitä myöskin ehkä muutamia, ehkä 100 lajia tai jotain muuta, että se oli kuitenkin paljon helpompi kuin mitä se nyt olisi. Jokaiselle pitäisi lätkästä nimilappu. Mutta sitten varmaan se oli myös, että meillä kerrotaan hyvin vähän, mitä siinä Edenissä tapahtui, että varmaan niin kuin niillä oli varsin mielenkiintoisia keskusteluja Jumalan kanssa, ja sitten niin kuin meillä kerrotaan vain niin kuin hyvinkin, niin kuin noin, että voidaan. Joo, siis sillä lailla. Joo, ja sitten sillä, että Jumala on tehnyt ilmeisesti luonut näihin eliöihin valtavan muuntelukapasiteetin. Sitten voidaan keskustella siitä, että oliko vedet todella niin syviä silloin. Mä olettaisin, että ei ollut, että kun sitten jos nyt tehtäisiin, niin kun nyt ruvettaisiin lapioimaan kaikki maa veteen, niin tästä tulisi 2,8 kilometriä vettä kaiken päälle, ja se on sitten aika paljon tämä vesi tullut vedenpaisumuksen aikana, niin silloin luultavasti oli myöskin meret matalampia. Nyt tämä pitää varastoida jonnekin tämä vesi, että tämä ei ole vesipallo, vaan tämä on maapallo. Mutta et Jumalalla on ollut valtava tämmöinen luomiskapasiteetti, että puhutaan polyvalenteista kantamuodoista, löytyy tämmöistä, että niin kuin sanoit karhut, että sitten niin kuin siinä on, näistä on niin kuin aina esimerkiksi kehittynyt tai eriytynyt jääkarhuja ja näin muita karhuja, ja sitten vaan, että tietyt geenit niin kuin sitten sopii tiettyyn ympäristöön ja tällä tavalla, niin tämä on valtava muuntelupotentiaali. Ja jos ajatellaan sitten, että yleensä pitää noita niin kuin tyhminä
noita niin vanhani ihmisiä, mutta esimerkiksi Uurissahan oli mistä Abraham lähti, oli niin kuin vesijohtoverkostot, ja eikö siellä laskettu jopa kuutiojuuria paikallisessa peruskoulussa. Eli ne ei ollut mitään tyhmiä kavereita. Jos nyt mä luin semmoisen tutkimustuloksen, että 1800-luvulta lähtien me olemme tyhmistyneet 14%, mikä niin kuin sanotaan, että älykkyyden summa tällä taivankappaleella on vakio, väestö sen sijaan on kasvussa. Eli tämä löytyy Murphyn laista, että tämä nyt pitää paikkansa, että me ollaan taantumassa, ja Pekka ehkä tulee puhumaan tästä vielä enemmän, mutta mä nyt, ennen kuin mut heitetään pois, niin mun on ehkä viisalta lähteä, että kiitoksia. No niin, kiitos Lennart, oli todella mielenkiintoista, ja on ollut mukava olla tässä ympäristöyhteistyössä Lennartin kanssa vuonna 2000, oliko se kaksi, perustettiin tämmöinen kristillinen luonnonsuojelujärjestö Suomeen, se rantautui ja edelleenkin toimii ja on tärkeä aihepiiri viljellä ja varjella. Jumala loi ihmisen paratiisin tehtäväksi, antoi viljellä ja varjella.